20-vuotias Kimi Räikkönen saattaa olla tämän viikon loppupuolella uusi suomalainen Formula 1-kuljettaja. Räikkönen on saanut uuden kutsun Sauberin Formula 1-tallin testiajoihin Mugelloon Italiaan. Kolmipäiväinen testisessio alkaa huomenna ja päättyy torstaina. No kyllä mulle kävisi tietenkin ihan kilpailupaikka sinne, että pääsisi ajaa kunnolla kisaa, mutta toivottavasti nyt olisi testisopimus sinne. Että se olisi kyllä hyvä, että saisi vuoden harjoitella niitä rauhassa ja testailla ja oppisi paljon asioita. Niin sitten yrittäisi päästä sinne, mutta täytyy nyt katsoa, mitä tässä tapahtuu. Hyvää iltaa. Kimi Räikkönen ajaa ensi kaudella Formula 1:ssä. Asia varmistui tänään, kun Monakossa kokoontunut Formula 1-komissio myönsi Räikköselle ajamiseen vaadittavan superlisenssin. Räikkönen otti tiedon vastaan rauhallisesti. Superlisenssin myöntämisestä tiedotti Räikkösen Sauber-talli. F1-komission päätös on historiallinen, sillä 21-vuotias suomalainen on antanut Formula 1:lle kyytiä vain 9 testipäivänä. Hänestä tulee Formula 1:n kaikkien aikojen kokemattomin kuljettaja. Tavoittimme hänet hetki sitten hotellihuoneesta. Kimi, superlisenssi on myönnetty. Mitkä ovat tunnelmat? No hyvät ne on tietenkin, että ei ole mitään valittamista siitä, että aika vapautunut fiilis. Odotitko tällaista päätöstä? No en mä, että itse asiassa en mä osaa odottaa vielä, että kumpi siitä tulee, kun ei ole mitään kuulunut. Että oli nyt vaan odotettavissa joku päätös. Että hyvät meni näin. Ajamissaan testeissä Räikkönen on kuitenkin osoittanut olevansa sekä taidoiltaan että henkiseltä kestävyydeltään jo nyt kuninkuusluokkaan sopiva huimapää. Espanjan Jerezissä ajettuina 3 päivänä Räikkönen teki virheetöntä työtä. Eilen hän taiteili sadekelillä 7. nopeiten ja tänään hän oli päivän päätteeksi tuloslistan 6. Räikkösen suorituksen arvoa nostaa erityisesti se, että F1-komissio tarkkaili nuorukaisen suorituksia suurennuslasin kanssa. 3 päivää testejä Jerezissä takana. Miten auto käyttäytyi? Hyvin se, että ei ollut mitään. Vähän sai vesisateellakin tuntumaan otettu, niin oli ihan kiva tuohon. Miten hommasi jatkuu tästä eteenpäin? No nyt jatkuu testeillä tässä kuussa vielä, ennen joulua jo. Sitten onkin vähän lomailua joululla ja sitten tulee uusi auto ensi tammikuussa. Kimi, työ Formula 1:ssä on nyt tehty. Mitkä fiilikset? No ihan hyvät, että totta kai ehkä olisi voinut eri lailla loppuun, mutta eipä silloin mitään väliä oikeastaan. Että, vähän jotain ei saanut rengasta kiinni kunnolla, mutta ihan mukava. Sä oot saanut paljon huomiota täällä tänä viikonloppuna. Miltä se on tuntunut? Täällä on ollut paljon faneja, kaikki eri tiimit on muistellut sua. Tuolla gridillä niin eri tiimipäälliköt tuli ottamaan kuvia susta. Miltä tommonen huomionosoitus tuntuu? No en mä ehkä oo se oikein ihminen niitä hirveesti. Tai en ehkä niitä tykkää maailman eniten, mutta olisi nyt kiva nähdä tietenkin. Ja nekin paljon tuttuja ja kavereita tullut vuosien varrella ja muistoja sun muita. Mutta ihan kiva, että tulee nyt päätökseen ja pystyy jatkaa pystyy normaalia elämää, mitä nyt on muuten tiedetty tässä aina, kun on ehtinyt kysymys. Mikä sulla on päällimmäinen fiilis, kun sä oot vaihtanut jo uniformun pois sivareihin? Ja, niin mikä sulla on päällimmäinen fiilis tällä hetkellä? No hyvä, että hyvä, ei ole mitään. Tiedetään, että tuolla kotisohvillakin aika moni on seurannut nimenomaan tätä viikonloppua vaan sun takia. Ja ihmiset on murheissaankin siitä, että yksi aikakaus loppuu ja sitä aukkoa, minkä sä jätät, niin kukaan ei pysty ikinä paikkaamaan. Onko jotain, mitä sä haluaisit sanoa terveisiä yleisölle ja niille faneille, jotka sua seuraa? No tietenkin paljon ollut ihmiset aina. Tai fanit ollut mukana ja toivottanut onnea sun muuta, mutta elämä jatkuu tästä, että enemmänkin aina arvostanut sitä normaalia elämää ja omaa aikaa siellä, että ihan kiva, että pääsee nyt nauttimaan siitä ja varmasti jokainen löytää jonkun ketä tsemppaa ja onneksi on mennyt lisääviä suomalaisia täällä. Miten sä menät juhlia nyt tän eläkepäivien alkua? Ei ole mitään suunnitelmia, että enkä ole nyt tekemässä hetkeen mitään, että katsotaan sitten, että jossain kohtaa, jos tulee jotain mielenkiintoista, niin että kiinnostaako vai ei, mutta ihan
rauhassa ja mennään lomalla ja sun muuta. Espanjalaiskollega sanoi, että sä olit ollut Carlos Sainzin kanssa juttu sillä ja halunnut paljon tietää hänen ralliautostaan. Joo, se kertoi mulle paljon. Se painosti, että pitää lähteä, mutta niin mä sanoin, että mulla on mitään intoa nyt heti tehdä jotain kauheita suunnitelmia, kun on kerrankin sellainen hetki, että ei ole mitään semmoista, mikä oikeastaan määrää se elämän. Että katsotaan sitten, että jos jonkun ajan päästä, jos on jotain mielenkiintoista tai kivaa tai mitä kiinnostaa. Kiitos Kimi ihan valtavasti kaikista näistä vuosista, joita olet meille suomalaisille tarjonnut. Kiitos ja hyviä eläkepäivää. Tämä on teidänkin viimeinen kesä. Kyllä. Näin.